Este yogur sabe a uñas de pies. En mä oikein tiedä. Vähän väsyttää. Mitäs sulle? No, No sé, el tiempo no está tan mal. joo. Ei siinä mitään. Vähän kyllä ärsyttää, mutta... Ya, a mí también me suelta un huevo. En mä tiedä. Mitä tehdään? Mitä tehdään? Sí. Mitä tehdään? No me gusta. La verdad es que no. Vois mennä syömään jonnekin. ¿Qué es eso? Syömään? Joo. Voisin ottaa vähän makaronia. Vale. Makaronia. Sí. Sí lo sé. Sen jälkeen mä ajattelin mennä suihkuun. Mä ajattelin pestä lattiat ja käydä vähän juomassa kaljaa. Ja sen jälkeen mä ajattelin olla kännissä. Ya. No, sí, yo tenía una amiga que le pasó lo mismo. Kännissä. Pero ¿sabes lo que hizo ella? Ella cortó directamente, o sea, No, ala. a ella no dejó